Suomen menneisyydessä ihmisillä oli hyvin erilaisia ajatuksia mielenterveydestä. Vuosisatojen ajan epätavallista käytöstä ei pidetty lääketieteellisenä ongelmana. Sen sijaan sitä selitettiin usein yliluonnollisilla voimilla. Ihmiset uskoivat, että pahat henget, kiroukset tai jumalallinen rangaistus aiheuttivat henkistä ahdistusta. Nämä uskomukset olivat syvästi juurtuneet kansanperinteeseen ja maaseudun karuihin todellisuuksiin. Oudosti käyttäytyvää ihmistä saatettiin pitää riivattuna tai sielunsa menettäneenä. Perheet yrittivät usein hoitaa näitä tilanteita yksityisesti käyttäen kansanparantajia tai shamaaneja, jotka suorittivat rituaaleja pahojen vaikutusten karkottamiseksi. Yhteisö saattoi pelätä tai karttaa yksilöä, mikä vaikeutti elämää entisestään heille ja heidän läheisilleen. Mielenterveysongelmien ymmärrys liittyi syntiin ja moraaliin. Kirkolla oli merkittävä rooli näiden asenteiden muokkaamisessa. Mielisairautta voitiin pitää merkkinä heikosta moraalisesta luonteesta tai Jumalan rangaistuksena. Tämä näkökulma loi raskaan häpeän ja syyllisyyden taakan. Ne, jotka kamppailivat, eivät olleet vain sairaita, heitä pidettiin jollain perustavalla tavalla viallisina. Tämä moraalinen tuomio tarkoitti, että avun hakeminen oli uskomattoman vaikeaa. Ihmiset piilottelivat ongelmiaan välttääkseen naapureidensa hylkäämisen. Painopiste oli sosiaalisten normien noudattamisessa, ja mikä tahansa poikkeama oli suuri huolenaihe koko kylälle tai seurakunnalle. Ensimmäiset askeleet kohti järjestäytyneempää lähestymistapaa tapahtuivat hitaasti. Keskiajalla jotkut luostarit ja köyhäintalot tarjosivat suojaa niille, jotka eivät pystyneet huolehtimaan itsestään, mukaan lukien mielisairaille. Tämä ei kuitenkaan ollut hoitoa nykyaikaisessa mielessä. Se oli yksinkertaisesti tapa hallita ihmisiä, joita pidettiin taakkana tai häiriönä yhteiskunnalle. Ensisijainen tavoite oli eristäminen, ei parantaminen. Olosuhteet näissä varhaisissa laitoksissa olivat usein hyvin huonot. Mielenterveysongelmista kärsivien yksilöiden erityistarpeista oli vähän ymmärrystä. Heitä majoitettiin köyhien, vanhusten ja fyysisesti vammaisten kanssa, eikä heille ollut saatavilla erikoistunutta hoitoa. Kun Suomi siirtyi 1700- ja 1800-luvuille, Euroopasta tulleet ajatukset alkoivat vaikuttaa sen lähestymistapaan. Turvapaikan käsite alkoi vakiintua. Ensimmäinen omistettu laitos, Lapinlahden sairaala, perustettiin Helsinkiin vuonna 1841. Tämä merkitsi merkittävää muutosta. Ensimmäistä kertaa mielisairaus määriteltiin virallisesti lääketieteelliseksi tilaksi, joka vaati erityisen paikan hoitoon. Näiden turvapaikkojen alkuperäinen tarkoitus oli kuitenkin edelleen suurelta osin säilyttävä. Ne rakennettiin eristyneisiin paikkoihin kaukana kaupunkien keskustoista. Tämä fyysinen erottelu heijasti yhteiskunnan halua pitää mielisairaus poissa näkyvistä ja mielestä, vahvistaen sukupolvien ajan vallinnutta leimaa. 1800-luvun loppu ja 1900-luvun alku olivat suurten mielisairaaloiden aikakautta Suomessa. Lapinlahden perustamisen jälkeen lisää turvapaikkoja rakennettiin ympäri maata. Nämä laitokset olivat usein massiivisia, omavaraisia komplekseja, joilla oli omat maatilat ja työpajat. Ajatuksena oli luoda jäsennelty ympäristö, jossa potilaita voitiin hallita ja pitää kiireisinä. Elämä näissä sairaaloissa oli erittäin säänneltyä. Potilaat noudattivat tiukkoja päivittäisiä rutiineja heräämisestä ja syömisestä työntekoon ja nukkumiseen. Vaikka tämä tarjosi järjestystä, se myös riisti yksilöiltä heidän itsenäisyytensä ja henkilökohtaisen vapautensa, tehden heistä riippuvaisia laitoksesta kaikissa elämänsä osa-alueissa. Tänä aikana käytettyjä hoitoja pidettäisiin nykystandardien mukaan ankarina ja tehottomina. Lääketieteellinen ymmärrys oli edelleen hyvin rajallista. Lääkärit kokeilivat erilaisia fyysisiä terapioita. Näihin kuuluivat hydroterapia, johon sisältyi pitkiä kylpyjä kuumassa tai kylmässä vedessä, ja insuliinikoomahoito, joka aiheutti kohtauksia. 1900-luvun puolivälissä käytettiin joissakin tapauksissa myös invasiivisempia menetelmiä, kuten lobotomiaa. Nämä hoidot oli usein tarkoitettu rauhoittamaan potilaita ja tekemään heistä helpommin hallittavissa olevia sen sijaan, että olisi puututtu heidän kärsimyksensä perimmäisiin syihin. Painopiste oli oireiden hallinnassa, eikä potilaan omaa kokemusta tai ääntä pidetty harvoin tärkeänä osana paranemisprosessia. Yhteiskunnan näkemys näistä laitoksista oli monimutkainen. Toisaalta niitä pidettiin edistyksellisenä askeleena eteenpäin laiminlyönnin ja hylkäämisen ajoista.
Ne tarjosivat paikan ihmisille, joilla ei muuten ollut minne mennä. Perheet, jotka eivät enää selvinneet, tunsivat tekevänsä oikein sitouttamalla rakkaansa sairaalaan. Mielisairaalan potilaana olemiseen liittyi kuitenkin syvä leima. Se oli usein yksisuuntainen tie. Kun ihminen oli otettu sisään, hän saattoi viettää loppuelämänsä siellä. Sairaalat olivat mysteerin ja pelon peidossa, ja ulkomaailma unohti pitkälti sisällä olevat ihmiset. Potilaiden elämää leimasi eristys. Sairaalat rakennettiin tarkoituksella kauas asutuskeskuksista, mikä vahvisti eroa valtavirran yhteiskunnasta. Yhteydenpito perheen ja ystävien kanssa oli usein rajoitettua. Tämä eristys saattoi pahentaa henkilön tilaa, johtaen yksinäisyyden ja toivottomuuden tunteisiin. Järjestelmä oli suunniteltu ongelman hallintaan, ei ihmisten palauttamiseen takaisin yhteisöihinsä. Potilaat menettivät sosiaaliset yhteytensä ja roolinsa yhteiskunnassa. Sairaalasta tuli heidän koko maailmansa, suljettu järjestelmä josta pakeneminen oli hyvin vaikeaa, sekä fyysisesti että psykologisesti. Tämä pitkä institutionalisaation aika jätti pysyvän perinnön siihen, miten Suomi koki sairauden. 1900-luvun jälkipuolisko toi ensimmäiset merkittävät muutoksen tuulet Suomen mielenterveysjärjestelmään. Kritiikki suuria eristettyjä mielisairaaloita kohtaan alkoi kasvaa, sekä kansainvälisesti että maan sisällä. Ihmiset alkoivat kyseenalaistaa, auttoivatko nämä laitokset todella potilaita. Uusi ajattelutapa syntyi, korostaen ihmisoikeuksia ja yhteisöpohjaista hoitoa. Uusien psykiatristen lääkkeiden kehitys 1950-luvulla oli myös ratkaisevan tärkeää. Nämä lääkkeet pystyivät hallitsemaan oireita tehokkaammin kuin aikaisemmat menetelmät, mikä mahdollisti monille potilaille elämän sairaalan ulkopuolella. Tämä lääketieteellinen läpimurto oli keskeinen ajuri laitoshoidon purkamiselle. Suuri lainsäädännöllinen virstanpylväs oli mielenterveyslaki vuodelta 1952 ja sen myöhemmät tarkistukset. Nämä lait alkoivat siirtää painopistettä pitkäaikaisesta laitoshoidosta avohoitopalveluihin. Tavoitteena oli rakentaa järjestelmä, joka oli vähemmän keskitetty ja helpommin saavutettavissa ihmisille heidän omissa yhteisöissään. Uusi lainsäädäntö korosti myös potilaiden oikeuksia, mukaan lukien oikeutta kieltäytyä tietyistä hoidoista. Tämä oli radikaali poikkeama vanhasta mallista, jossa lääkärin auktoriteetti oli ehdoton. Laki alkoi hitaasti antaa potilaille valtaa, antaen heille äänen omaan hoitoonsa ensimmäistä kertaa maan historiassa. Useat vaikutusvaltaiset henkilöt ja järjestöt puolustivat tätä uutta lähestymistapaa. Lääkärit ja tutkijat, jotka olivat opiskelleet uusia psykiatrisia malleja ulkomailla, toivat tuoreita ideoita takaisin Suomeen. He kannattivat terapioita, jotka keskittyivät puhumiseen ja potilaan elämäntarinan ymmärtämiseen sen sijaan, että vain hallitsisivat heidän käyttäytymistään. Kansalaisjärjestöt, kuten Suomen mielenterveysseura, tulivat voimakkaiksi muutoksen puolesta puhujiksi. Vuonna 1907 perustettu, mutta myöhemmin merkittävää vaikutusvaltaa saanut järjestö työskenteli väsymättä vähentääkseen leimaa, edistääkseen mielenterveystä ja kampanjoidakseen parempien palvelujen ja inhimillisemmän kohtelun puolesta kaikille. Laitoshoidon purkamisprosessi kiihtyi 1980-luvulta eteenpäin. Suomi alkoi järjestelmällisesti pienentää suuria mielisairaaloitaan ja investoida yhteisöpohjaisten avohoitoklinikoiden, tuetun asumisen ja kuntoutuspalveluiden verkostoon. Tämä oli massiivinen rakenteellinen muutos, jonka tavoitteena oli integroida mielenterveysongelmista kärsivät ihmiset takaisin yhteiskuntaan. Siirtymä ei ollut aina helppoa, sillä yhteisöjen oli opittava hyväksymään ja tukemaan uusia naapureitaan. Se merkitsi kuitenkin perustavanlaatuista filosofista muutosta. Mielenterveys ei ollut enää jotain piiloteltavaa, vaan osa yhteisön elämää, joka vaati jaettua vastuuta ja avointa tukea. Nykyään keskustelu mielenterveydestä Suomessa on dramaattisesti erilaista kuin menneisyydessä. Avoimuus ja hyväksyntä ovat suurelta osin korvanneet vanhan hiljaisuuden ja häpeän kulttuurin. Julkisuuden henkilöt, julkkikset ja tavalliset ihmiset jakavat nyt henkilökohtaisia kokemuksiaan mielenterveyshaasteista. Tämä on auttanut normalisoimaan aihetta ja osoittamaan, että kuka tahansa voi sairastua iästä, sukupuolesta tai taustasta riippumatta. Media on tässä merkittävässä roolissa, käsitellen usein mielenterveyttä herkkyydellä ja syvällisesti. Tämä lisääntynyt näkyvyys on kannustanut useampia ihmisiä hakemaan apua ilman tuomion pelkoa,
pitäen sitä voiman merkkinä heikkouden sijaan. Terveydenhuoltojärjestelmä on jatkanut kehitystään kohti kokonaisvaltaisempaa ja ihmiskeskeisempää mallia. Painopiste on nyt varhaisessa puuttumisessa ja ennaltaehkäisyssä. Palvelut on suunniteltu matalan kynnyksen palveluiksi, mikä tarkoittaa, että niihin on helppo päästä käsiksi, kun henkilö alkaa ensin kamppailla. Tämä sisältää koulun psykologit, työterveyspalvelut ja digitaaliset alustat, jotka tarjoavat mielenterveystukea. Ymmärrys on, että varhainen avun tarjoaminen voi estää vakavampien ongelmien kehittymisen myöhemmin. Hoito ei ole enää vain lääkitystä. Se sisältää usein yhdistelmän psykoterapiaa, vertaistukea ja elämäntapaneuvontaa, jotka on räätälöity yksilön ainutlaatuisiin tarpeisiin ja tavoitteisiin. Tästä uskomattomasta edistyksestä huolimatta haasteita on edelleen. Pääsy terapiaan ja psykiatrisiin palveluihin voi olla vaikeaa, ja monissa osissa maata on pitkiä jonotuslistoja. Erityisesti lapsille ja nuorille tarvitaan lisää resursseja, sillä heillä raportoidaan korkeampia ahdistus- ja masennustasoja. Leima ei ole kadonnut kokonaan. Jotkut vanhat asenteet voivat edelleen säilyä, erityisesti vanhempien sukupolvien tai tietyissä yhteisöissä. Korkealaatuisen hoidon varmistaminen kaikille, asuinpaikasta tai sosioekonomisesta asemasta riippumatta, on Suomen terveydenhuoltojärjestelmän jatkuva tavoite. Tulevaisuudessa mielenterveyden tulevaisuus Suomessa näyttää olevan jatkuvaa integraatiota ja voimaannuttamista. Mielenterveystoiminnan arvot tunnustetaan nyt yhtä tärkeäksi kuin fyysinen terveys onnellisen ja tuottavan elämän kannalta. Yhteiskunta ymmärtää, että mielenterveys ei ole erillinen asia, vaan se liittyy kaikkiin elämän osa-alueisiin, mukaan lukien koulutus, työ ja yhteisö. Matka pelon ja eristyksen historiasta nykypäivän avoimuuden ja tuen korostamiseen on voimakas osoitus Suomen kyvystä sosiaaliseen muutokseen. Se osoittaa syvää sitoutumista rakentaa yhteiskuntaa, jossa jokainen tuntee olevansa nähty, kuultu ja arvostettu.